Moikka kaikki. Tervetuloa mun kanavalle. Tänään mä kuvaan käyttäen W7 Total Eclipse-palettia, koska mä halusin ehdottomasti käyttää tätä sinistä shimmeriä siitä. Ja jos tykkäätte videosta, niin näyttäkää ihmeessä peukkuu. Ja jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin subscribeatkaa. Jos teillä on jotain ehdotuksia, niin laittakaa kommentteja. Ja ei sen kummempaa. Mennään laittamaan meikki naamaan. No niin, ruvetaan kuvaamaan sitten meikkiä tänään. Käytän tänään W7 Total Eclipse palettia taas. Ja mä aloitan tämmöisellä pienellä morfeensiveltimellä. Tää on M506. Ja mä otan täältä tää tumminta sävy, joka on Latitude. Mä primasin Ready Set Eye Primerilla Beauty Actil tänään. Mulla on parvekkeen ovi auki, että sieltä voi kuulua jotain meteliä. Ja sitten jos kuuluu näppäimistöääntä tai jotain semmoista, niin mun poika on pelaamassa. Mä en malta odottaa, että alkaa koulu, että mä saan kuvata rauhassa. Mä otan tämmösen hävytyssiveltimen taas selakseen setistä. Ja sitten mä otan sävyä Constellation. Mä rupean hävyttää tätä tummempaa. Otan tämmösen vähän isomman morfeen siveltimen, tää on 504, M504. Sitten mä otan tästä sävyä Oracle. Mä otan sitä ekan morfen syvällin, mitä käytettiin, joka oli M506. Ai kauhea, mikä meteli täällä on. Yläkertalaiset yrittää tulla katosta läpi. Mä laitan sitä tummempaa. Se oli Latitude. Intensiivisemmäksi sitä. Sitten mä otan taas sen selakseen siihen vellimeen ja sitä keskimmäistä sävyä, joka oli Constellation. Ja sitten vielä sitä isoa morfeensivellintä, joka oli M504, ja sitä sävyä Oracle. Ja sitten mä annan tästä
Sinis Zimmeri, joka on astronomi. Ja laitan sitä tuohon liikkuvalle luomelle. Ja jos ostitte tämän paletin, niin olkaa varovaisia näiden Zimmereiden kanssa. Nämä on tosi pehmeitä. Mä yhden onnistuin jo rikkomaan, kun mä swatchasin sitä. Siis tää on ihan mieletön. Ja sit mä otan tätä. Otan tätä pientä Morphen sivellinen, tämän 506. Ja sitten sitä tumminta sävyä. Ja häipytän täältä tätä reunaa vähän. Sitten sitä selaksen sivellin tästä keskimmäistä sävyä, joka oli Constellation. Ja sitten vielä sitä isointa Morphen sivellin, tämän 504, ja sitä vaaleinta sävyä, joka oli Oracle. Tämä oli tämmönen suht nopea. Tämä vie vähän tuota glitteriä, tai mikä toi nyt sitten onkaan, astronomia. Sitten mä käyn tekemään pohjan pois kamerasta. Mulla on vähän kiire. Mä menen pojan kanssa lääkäriin, niin mä en kerkeä kuvaamaan sitä. Ja sitten mä tuun tekemään alaluomet ja semmoset, niin vielä kamera. No niin, tehdään alaluomi. Alaluomia. Silmä, sisäsilmänurkka ja kulmaluun highlight. Laitan tämmöstä Morphen E36. Ja mä laitan tonne kulmaluuhun ja sisäsilmänurkkaan tuota valkoista. Se on Orion. Ja se on se, minkä mä oon hajottanut. Niin tää tuolla tosi varovainen sen kanssa. Sitten mä vedän tuon värinvaihtosieneen. Ja alaluomeen mä laitan sitä keskimmäistä sävyä, jota me käytettiin. Se oli Constellation. Sitten mä käyn tekemään meikin loppuun ja tuun sitten näyttää lopputuloksen. No niin, tässä olisi valmis luukki. Huuli mä laitoin ihan vaan nudeen huulipuna ja sitten mulla on nämä Glitter Shopin korvikset. Ja tässä on lähikuva näistä silmistä. Tää oli tämmönen nopea video tänään. Mä menen vielä parvekkeelle kuvaamaan luonnonvalossa, että miltä tää näyttää. Ja mä linkkaan tietysti kaikki tuotteet, mitä mä oon käyttänyt, niin tonne alas. No niin, mä oon nyt täällä parvekkeella kuvaamassa luukkiin luonnonvalossa. Voi kuulua taas tämän metelin pihalla ihmisiä. Täältä tää siis näyttää lasit päässä. Ilman laseja. Lähikuva silmistä. Toi on ihan mieletön toi sininen shimmeri. Mutta tässä oli tämän päivän luukki ja en tiedä vielä mitä seuraavaksi kuvaa, mutta jos tykkäsitte videosta, niin näyttäkää ihmeessä peukkuu ja jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin subscribeatkaa ja
Ja jos haluatte nähdä jotain tiettyä, niin kommentoikaa. Ja ei tässä mitään sen kummempia enää tänään. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!